Tervetuloa keskusteluun. Minulla on ilo ja kunnia keskustella latinan kielen emeritusprofessorin Tuomo Pekkalan kanssa. Pekka sen kanssa minä olen pahoittelen, mutta aivokasvaimen takia niin nimimuisti on hirveän huono. No, mutta mennään silti asiaan. Eli käymme läpi sitä, että latinan kielen tutkimuksen ja sen historian, mikä nyt on pitkäaikainen tausta tällä työllä, ja muun muassa tämä Nuntii Latinii, latinankieliset uutiset. Tässä on paljon sellaista tapahtunut vuosien mittaan, joka on, voisiko sanoa, ainutlaatuista kansainvälisestikin. Ja nyt tosiaan on mahdollisuus keskustella näistä asioista, mutta mikä olisi, olisiko joku asia, näkökulma, hyvä aloitus, lähtökohta? Ehkä voidaan lähteä siitä, että latina on Suomen vanhin kirjakieli ja Suomen vanhin koulukieli. Tämä johtuu siitä, että koululaitos tuli Suomeen roomalaiskatolisen kirkon tuomana 1100-luvun puolivälin paikkeilla. Ja roomalaiskatolinen kirkkohan toimi opetuksen sekä koulu- että yliopisto-opetuksen aloittajana läpi keskiajan. Se välitti roomalaisen koululaitoksen nykyaikaan. Vanhimmat yliopistot syntyivät katedraalikoulujen pohjalta, näin myöskin Suomessa. Turun katedraalikoulua jatkoi sitten Turun yliopisto, joka on tosin vasta 1640 perustettiin. Meillä latina oli Suomenkin kouluissa opetuskielenä osittain 1800-luvulle asti. Sitä käytettiin myöskin kirkolliskokouksissa. Oli tapana, että kirkolliskokouksissa pidettiin latinankielinen saarna. Tämä tapa jäi vähitellen pois käytöstä 1800-luvun loppupuolella, 1900-luvun alussa. Mutta meillä latina on hyvin vahva koulukieli ollut, voidaan sanoa, 1900-luvun puoliväliin asti ja vähän sen jälkeenkin. Meillä oli täällä klassiset lyseot, ja tosin oli vain 6 kappaletta, mutta ne ovat hyvin korkeatasoisia. Helsingin normaali lyseo on näistä edelleenkin latinan opetuksen, voisi sanoa, tärkein keskuskoulu koulumaailmassa. Meillä oli minun tullessani opiskelijaksi 1955 vielä kaikille humanisteille pakollinen noin vuoden mittainen latinan peruskurssi, josta käytettiin nimitystä Pro Exercitio. Siitä on minunkin latinistin urani alkanut. Tämä koe tuli vapaaehtoiseksi sitten 70-luvun alussa. Niistä ei ole vieläkään poistettu, mutta osanottajien määrä ymmärrettävästi on vahvasti supistunut. Latinaa opiskeltiin Helsingin yliopistossa, jonka minä parhaiten tunnen, hyvin laajalti. Muutenkin meillä oli näitä Pro Exercitio-oppilaita noin 2000 vuosittain, ja niistä noin 100 jatkoi aineopiskelijoina. Minä olin koko 60-luvun Rooman kirjallisuuden assistentti, ja Rooman kirjallisuushan tarkoitti nimenomaan latinan kielen opetusta. Ja muistan, että alimpia arvosanoja suoritettiin 200 vuosittain. Ja oppilaita oli kaiken kaikkiaan noin 500. Latina oli ne suosittu sivuaine. Mutta kun tämä pakollisuus jäi pois, niin luonnollisesti aineopiskelijatkin vähenivät. Vähenemiseen oli tietysti muitakin syitä. Meillä tuli uusia yliopistoja. Esimerkiksi Jyväskylään tuli latinan professuuri. Ja sitten myöskin Tampereella ja Oulussa oli yliopistotasoista latinan opetusta. Mutta latinankieliset uutiset ovat hyvin suosittuja Suomessa.
ne alkoivat hiukan sattumanvaraisesti 1900. Onko se 90-luvulla vai jo 80-luvulla? 89. Siis tulee 19 tulee 30 vuotta. Ja ne olivat aluksi tämmöinen pieni lisä Hannu Taanilan ohjelmasta, jonka nimi oli tieteen stigmafuudia. Mutta huomattiin, että niillä oli kuulijoita ja kannatusta, niistä tehtiin oma uutislähetys ja ne otettiin hyvin pian tekstitelevision osaksi. Ja sitten kun ne laitettiin internettiin, niin sittenhän vasta suosio räjähti. Tällä hetkellä meillä on kuuntelijoita kaikilla mantereilla hyvin ihmeellisissäkin paikoissa. Tiedämme sen hyvin viimeaikaisista tutkimuksista. Meillä on kuulijoita Venäjällä, Georgiassa, Turkissa, Indonesiassa, Aasiassa, Japanissa epäilemättä ja Kiinassa, kummallisen paljon Australiassa ja Etelä-Afrikan tasavallassa, Yhdysvalloissa, muistaakseni 27 osavaltiossa. Meillä on siis kirjallista palautetta näistä ja useimmista Euroopan maista, että olemme hyvin tyytyväisiä tähän uutisten saamaan suosioon. Ei tässä kysymys ole laumoista, kymmenistä ja sadoista tuhansista. Tässä on tämä ohjelma, joka nyt nimenomaan vetoaa humanisteihin, siis koulutettuun väestöön, joka on koulussa latinaa lukenut tai siitä muuten kiinnostunut. Ei tätä voi arvioida semmoisena massaohjelmana. Ehkä tärkeämpi on laatu kuin määrä. Aivan, ja se tulee antaa pohjaa sille, että ne laajat sitten joukot, jotka hajautuvat ympäri maailmaa, ne tulee tässä mukaan. Joo, opettajat käyttävät tätä kouluissa opetusmateriaalina, ja tätä käytetään myöskin yliopistoissa opetusmateriaalina, koska tämä edustaa niin sanottua uutta latinaa. Nykylatinaa. Latinassa on nimittäin monia tasoja. On se antiikin latina, on keski-ajan latina, on renessanssiajan latina ja sitten nykylatina, jossa kerrotaan nykyajan asioista, nykyajan uutisia latinassa. Meidän uutisemme ei koskaan ole viikkoa vanhempia. Aivan. Ja silloin se tuoreus on tässä yksi tärkeä. Tuoreus on tärkeä. Se on meidän valttimme tässä. Niinpä. Ja ilmeisesti on niin, että esimerkiksi Paavikin on sitten kiitellyt tätä, tai muistan nähneeni uutisen, että hän on lähettänyt kiitokset jossain jo, oliko siitä, eikä ainakin itselle jäi joskus mieleen, olisiko ollut 10 vuotta sitten, mutta en tiedä, onko tämä nyt. Minulla on Vatikaani vanhastaan usean 10 vuoden takaa hyvät yhteydet. Olen ollut Vatikaanin sanakin ja toimikunnan jäsenenä. Ja kun 1985 vietettiin Kalevalan juhlavuotta, 150 vuotta tuli kuluneeksi Kalevalan ensimmäisestä painoksesta, niin silloin opetusministeriön tilauksesta tehtiin latinankielinen runomuotoinen Kalevalan käännös. Ja tämä käännös käytiin juhlallisesti osoittamassa silloiselle paaville, Johannes Paavali toiselle. Ja siitä tietysti syntyi yhteys Vatikaaniin. Meillä oli Jyväskylässä vuonna 1997 latinan kielen suuri maailmankongressi, jossa meillä oli korkeita Vatikaanin prelaatteja mukana. Kyllä Vatikaanissa meidät tunnetaan kuitenkin
Kalevalaan vietiin paaville lahjaksi. Täytyy muistaa, että paavi saa lahjoja joka päivä, kun tämä kirjan vienti sai kautta maailman lehdistössä paljon huomiota, Kalevala sai paljon mainosta, niin sinne rupesi tietysti kaikenlaisia lahjoja virtaamaan. Sinne vietiin villasukkia, kenties kalakukkoja ja sen sellaista. Yleensä niille lahjoille käy niin, että ne viedään varastoon, ei niitä paavi näkään. Mutta tätä meidän lahjaamme latinankielistä Kalevala paavi varmasti on kädessään pitänyt, koska Se on omiin käsinsä ja hän sitä tietysti selaili kiinnostuneena. Aivan. Ja nythän, jos ajatellaan sitä latinankielen taustaa ja vaikutusta indoeurooppalaisten kielten piirissä, niin voiko siitä historiasta sanoa jotakin? Ja siinä on tietysti ilmeinen yhteys italian kieleen, mutta sitten tietysti se on niin kuin levinnyt ja ollut pohjana monelle, ja tietysti monet ihmiset tietävät edelleenkin sen yhteyden niin kuin sillä tavalla, että vaikkapa lääketieteen piirissä latinan kieli on ollut vahvasti käytössä ja vielä nykyaikanakin, mutta että onko siitä vaikutusverkostosto, jos näin sanoisi, niin onko minkälaisia näkökulmia siihen voisi osoittaa? Latinan kielihan on yksi italisista kielistä ja italialaiset kielet kuuluvat indogermaaniseen kieliryhmään. Mutta Apenniinien niemimaalla nimenomaan latina syrjäytti muut kielet ja latinan tytärkieliä, siis puhutusta, niin sanotusta vulgaarilatinasta suoraan polveutuvat nämä nyky-Italia, Espanja, Ranska, jopa romania, mutta sitten muissa kielissä, kuten Suomessa, on hyvin paljon latinankielistä materiaalia, lainasanoja. Tämä johtuu nyt siitä, että koulu- ja yliopistolaitos olivat latinankielisiä. Siksi tämä latinankielinen terminologia, se on hyvin voimakkaana näkyvissä monissa kielissä. On sanottu, että Englannissa jopa noin puolet tieteellisistä tekstistä on sisältää latinaa, toisin tieteellisessä tekstissä 50% sanoista on latinalaisperäisiä. Niin että periaatteessa kun osaa latinaa, niin osaa vähän kaikkia kieliä, voi tietysti sanoa. Ja silloin sen rinnalla on ilmeisesti sitten muinaiskreikka. Kyllä vaan. Kreikka on myöskin indogermaaninen kieli Balkanilla. Ja Kreikassa tämä korkea kulttuuri kehittyi aikaisemmin kuin Apenniinien niemimaalla, jossa tosin eteläosa oli kreikkalaisten asuttama. Siellä oli kreikkalaisia siirtokuntia. Esimerkiksi nämä Homeroksen runot, nehän ovat jo syntyneet viimeistään 7. esikristillisellä vuosisadalla, ehkä hiukan aikaisemminkin osittain. Niitä on kaksi eposta, Ilias ja Odyssee, ja siellä on Kreikassa myöskin syntynyt korkeatasoinen filosofia, jota ehkä nykyfilosofiakaan ei kaikilta osin ole vielä ylittänyt. Siellä syntyi muutakin kirjallisuutta, tunnetuinta on draamakirjallisuus, Aiskylos, Sofokles, Euripides. Siellä syntyi myöskin korkeatasoista kuvanveistotaidetta, arkkitehtuuria, josta nyt on esimerkiksi Pantheon Ateenassa esimerkkinä. Ja roomalaiset oppineet kävivät Kreikassa jatko-opintoilla, siis keisariajalla, siis sanotaan Kristuksen syntymän kahta puolta. Ateena oli heidän yliopistokaupunkinsa, josta haettiin oppia. He voi kai sanoa, että roomalainen sivistyneistö oli kaksikielinen. Osasivat sekä latinaa että kreikkaa. Ja silloin voiko ajatella näin, että se kielen, kulttuurin ja toisaalta poliittisen vallan välinen suhde on myös jotakin, jonka suhteen kehitys sitten siirtyy sillä tavalla, että kun aikoinaan kreikan kieli ja kulttuuri oli vahvassa asemassa, se painopiste siirtyi sitten Apenniinien niemimaalle ja Rooman valtakuntaan,
ja sitten kun Rooman valtakunta alkoi luhistua, jos näin voidaan sanoa, niin sitten se painopiste siirtyi edelleen eteenpäin, mutta se opittu ja se ymmärrys ja osaaminen, mitä oli hankittu, niin se siirtyi sitten eteenpäin ja se vallan painopiste sitten muuttui. Kyllä, toki niin. Kyllä kreikkalainen kulttuuri on paljolti Rooman välityksellä siirtynyt Eurooppaan. Tämä toki pitää paikkansa. Kreikkalaista kirjallisuutta on kyllä sitten myöskin käännetty arabiaksi. Ja monet merkittävät teokset ovat arabian kielen välityksellä levinneet Eurooppaan, että siinä siis latina ei ole ihan yksinomainen tekijä tällä alalla. Mutta siis kun nämä Rooman valtiollinen mahti vähitellen luhistui, se oli hidas prosessi. Jo ensimmäisellä vuosisadalla oli kova paine Tonavalla ja Reinillä näitä imperiumin rajoja vastaan, niin koululaitos säilyi kuitenkin ja luostarilaitos säilyi ja luostarikoulut olivat hyvin tärkeitä kulttuurivälittäjinä. Muistettava, että monet varmasti kiinnostuvatkin teokset ovat hävinneet, koska ne eivät ole sopivia luostarissa luettaviksi ja kopioitaviksi. Kaikkiaan tapahtui käsin kirjoittamalla ennen kirjapainotaidon syntyä 1400-luvulla. Tämä on erittäin mielenkiintoista ja mä oikeastaan ehdotan, että pidetään pieni tauko, eli jatketaan hetken kuluttua, mutta kiitos tähän astisesta. Me nimittäin